Shalom, everybody. Very happy to be here with you Ilo olla täällä teidän kanssanne. and to see all the people here in this nice hall. Ja nähdä teidät kaikki tässä tosi kauniissa tilassa. My name is Ronit, Minä olen Ronit. and although my name means to sing, I'm not a singer. Ja vaikka tämä mun nimi merkitsee laulamista, niin en ole laulaja. But I would like to continue with thanks. Ja haluaisin jatkaa kiitoksella. So thanks for the beautiful song. Kiitos noista ihanista lauluista. And your song, Anna Bechoach, Gdulat Yemini, yes? The strength of my right hand. God's right hand gives me strength. Ja siinä laulussa sanottiin, että Jumalan oikea käsi vahvistaa minua. So I want also to say that I get strength from the right hand and from the left hand. Ja mä haluan sanoa, että mä saan voimaa tässä sekä oikealta että vasemmalta kädeltä. From Johanna and from Marit, Johannalta ja Maaritilta. who've been with me all those days now, quite a long day, Koko tämän pitkän matkan ja kulkeneet kanssani. and had great patience all along. Ja hyvin kärsivällisesti koko matkan ajan. So thank you to you too, before we Kiitos myös start. teille. Yes, and all the wonderful hosts that were along the way. Ja kiitos kaikille ihanille isännille, jotka ovat pitäneet meitä vierainaan tämän matkan varrella. So before I start, I just would like to ask, has anybody been in Israel? Tai niin kuin lähdetään liikkeelle, kuinka moni on käynyt Israelissa? Oh, and I see that almost all of you have been in the Melkein country. jokainen. So maybe I can just go and you know everything already. Ehkä mä voin tästä jo jättää puheen väliin, kun te jo tiedätte kaiken. But one thing is for sure, you must love Israel if you've been to Israel and you've come here Mutta this varmaan on afternoon. ainakin se, että te rakastatte Israelia, koska olette olleet siellä, olette tulleet tänään tänne. And I was asked to speak on the topic, where and why in the land of the Bible. Minua pyydettiin puhumaan tästä aiheesta, missä ja miksi Raamatussa. This is going to be our first lecture, Tämä on meidän ensimmäinen luentomme. and I will start with it now. We have to finish at 3:15. Ja lähdetään Make sure? liikkeelle 3:15. 10 past. 10 past, okay, fine. All right. So, where and why in the land of the Bible? Eli missä ja miksi Raamatun maassa? We're going to start actually and talk about Abraham. Ja lähdemme liikkeelle Abrahamista, hänen kanssaan. And we can see here a map that shows the land where Abraham came from, or the whole area around Abraham, Tässä näkyy koko se alue ja myös se paikka, mistä Abraham lähti. with Mesopotamia in one side, Egypt on the other side, Toisella puolella Mesopotamia, Egypti toisella puolella. and Canaan in the middle. Ja siellä keskellä on Kanaanin maa. You see the glowing white? This is Canaan. Tuo korostettu vaalea alue on Kanaanin maa. This was the name at the time of Abraham to this land that we now call Israel. Ja tuo maa Abrahamin aikana, se nimi oli Kanaanin maa, joka nyt tunnetaan Israelina. Of course, this piece of land got many, many names. Tällä pienellä maapalalla on monta nimeä. Okay. And we can understand that this country was really a bridge between the two great nations, or the two big cultures, one in Mesopotamia and the other in Egypt. Ja tästä kuvastakin näemme, että tämä pikkuinen maakaistala oli tämmöinen silta tämän suuren Mesopotamian kulttuurin välillä ja Egyptin välillä. Ne olivat molemmat aikansa valtakulttuureja. Those two great cultures had big rivers. Ja no, kummassakin näissä suurissa kulttuurissa oli myös suuria jokia. And they developed great cultures. Ja siellä kehittyi hyvin suuremmoisia vahvoja kulttuureita. But in order to have a connection between them, Mutta jotta näiden kahden väliä voitaisiin kulkea, että niillä olisi joku yhteys, there was a tiny bridge. tarvittiin silta. And that bridge is Canaan. Ja tuo silta on Kanaanin maa. For a very simple reason that either there was a sea or there was a desert everywhere else. Ja siitä yksinkertaisesta syystä, että toisella puolella oli meri ja toisella puolella oli autiomaa, oli vain pieni kaistale välissä. So Canaan served as an important bridge between the great cultures. Joten Kanaanin maa oli hyvin tärkeä silta-alue näiden kahden suuren kulttuurin välissä. Now let's try to understand where Abraham came from. Ja katsotaan vähän, mistä päin Abraham lähti liikkeelle.
And the Bible is talking about two main places. One is Ur and the other one is Haran. Raamattu mainitsee kaksi paikkaa, toinen on Ur Kaldeassa ja Haran. And they are very far from one from the other Ja actually. ne ovat hyvin kaukana toinen toisistaan. About 1,600 meters apart. 1600 kilometriä on niiden väli. And we can see that the family of Abraham moved from Ur to Haran, this very, very big distance. Ja Raamattu kertoo meille, että Abrahamin perhe kulki tuolta Uurista Haraniin tuon pitkän matkan. The town of Ur at the time of Abraham was a very, very impressive town. Ja Abrahamin aikana Uurin City. kaupunki oli hyvin vaikuttava kaupunki. They built there the Tower of Babel, maybe there. Ehkä sinne rakennettiin se Baabelin torni aikoinaan. Yes, 30 meters high buildings. Ja siellä oli tuommoisia 30 metriä korkeita rakennuksia ja tällaisia temppeleitä. But the family leaves Mutta sitten Abrahamin perhe lähtee pois sieltä. because actually Terach already wanted to go to Canaan. Itse asiassa jo Abrahamin isä Terah halusi lähteä Kanaanin maahan. We don't really understand exactly why, but in Acts we do get an explanation. Emme ymmärrä ihan tarkkaan miksi, mutta apostolien teoissa saamme siihen vähän selitystä. In the book of Acts, Stephen says that Abraham already spoke to Terach in Ur, explaining to him about the one God and that they should go to Canaan. Apostolien teossa kerrotaan, kuinka Stefanus siellä julisti ja saarnasi, että jo Abraham puhui isälleen Teeralle, että heidän pitäisi lähteä Uurista kohti Kanaanin maata. And so they leave Ur, they go to Haran, Terach dies, and then Abraham sets alone with his nephew Sarah and his nephew Lot. Ja he sitten lähtevät Uurista, tulevat Haraniin ja siellä Terah kuolee. Ja sieltä Abraham jatkaa matkaa veljenpojan kanssa Lotin kanssa ja vaimonsa Saaran kanssa. And they have another long way to go until they reach Canaan. Ja sitten edessä oli vielä toinen pitkä matka ennen kuin he pääsivät Kanaanin maahan. Does the Bible tell us anything about those very long ways and what happened along the way? Kertooko Raamattu meille mitään tuosta pitkästä matkasta ja mitä se matkan varrella tapahtui? No, because the Bible is not a book about journeys and travels. Ei kerro, koska ei Raamattu ole mikään matkakirja. If the Bible goes into descriptions, there is a reason for that. Ja jos Raamattu jotakin kuvaa tai jonkun paikan mainitsee, siihen on aina syy. And this is what we will find out today about the journey of Abraham. Ja tähän nyt perehdymme tänään, tähän Abrahamin matkaan. So, by the way, Ur today is Iraq. Tänä päivänä Ur on Irakin alueella. And Haran, the picture that you can see right here, is in Turkey. Ja Haran sijaitsee Turkin alueella. Yes. So, before we follow Abraham, let's see what is the land like that he is going to live in. Ja ennen kuin lähdetään Abrahamin matkaan sieltä Haranista, katsotaan sitä maata, jonne hän oli matkalla. The land of Canaan is really tiny compared to the big empires. Kanaanin maa on todella pieni verrattuna noihin suuriin imperiumeihin. But in a very, very small distance of about 500 kilometers, we have all the different kinds of landscapes and climates that you can think of. Mutta se on hyvin pieni ja pohjoisesta etelään vain noin 500 kilometriä. Sillä matkalla on kaikenlaisia erilaisia ilmastoja ja maantieteellistä muodostelmaa. We can see in the slide and also in the map the coastal plain. Kuvassa ja myös tällä kartalla näette rannikkotasangon. Now, this coastal plain, if you look at the slide, you can see that there are dots there. Ja tällä rannikkotasangolla näette paljon pisteitä vieressä. This is the easiest area to go through. Ja tämä on kaikkein helpoin väylä kulkea. And in fact, that is where the international road went between Egypt and Mesopotamia. Ja itse asiassa juuri tältä rannikkotasangolta kuljettiin, sieltä kulki se kansainvälinen reitti Egyptistä Mesopotamiaan. Will this be the road that Abraham takes? Oliko tämä se tie, jota pitkin Abraham kulki? We will see that in a minute. Hetken päästä saadaan se selville. Let's continue looking at the landscape of the country. And east of the coastal plain, we have the small hills. Ja sitten kun mennään itäänpäin rannikkotasangolta, tulevat tämmöiset pienet kukkulat vastaan. Sort of round little hills. Pyöreitä kukkuloita.
which are higher than which city is in the coastal plain that you probably recognize here? Mikä kaupunki sijaitsee rannikkotasangolla, joka on teille varmaan tuttu? See a town, a city that you may know the name. Mikä Just say kaupunki if siellä on? you, everybody, what? Which one? Tel Aviv, yes. On of Tel course, Aviv. So just above it is those hills, and the Bible refers to them as lowland. Rannikkotasangon yläpuolella on sitten tämmöinen kukkula-alue, josta Raamattu käyttää nimeä Alankomaat. If you live in Tel Aviv, you won't call it lowland. You won't call it lowland if you live in Tel Aviv, right? Mutta It's a jos hill. Tel Avivista käsin katsoo sitä, niin ei sille sellaista nimeä antaisi. So who would call it lowland? Kenen silmissä se siis näyttää Shephelah in Alankomaalta? Hebrew. Sen nimi on Shephelah hebreaksi. Well, someone who lives above it. Eli joku katselee sitä aluetta ylhäältä käsin. And which city, important city, is on the mountains that are above the low hills? Ja mikä tärkeä kaupunki sijaitsee tuolla kukkuloiden yläpuolella? Can you see here any town? Jerusalem, yes. Jerusalem. So here it is, Jerusalem sijaitsee Jerusalem tässä. and the Shephelah Ja sitten tämä alempi alue Shephelah and the coastal plain. ja rannikkotasanko. Yes. So you see that names that are given to places are really interesting to look why a certain name is given and who gives this name. Ja on tärkeää miettiä Raamatussa myös, kun joku paikka nimetään, että kuka sen nimen on antanut ja miksi. Now you can see that there are a couple of mountains going from north to south. Ja pohjoisesta etelään on 2 vuorijonoa tai vuoristoa. In our map it is from left to right. Meidän kartalla on jonkun vasemmalta oikealle. So we have here the Galilee mountain, Täällä on Galilean vuoret, Samaria mountain, Samarian vuoret and the Judean ja mountain. Juudean vuoret. Yeah. In between there is a valley, important valley, Ja niiden välissä on hyvin tärkeä laakso. which is called the Valley of Se Jezreel, on Israelin laakso. meaning God will sow. Ja sen nimi merkitsee Jumala kylvää. Then we are coming to the third or fourth area, which is the Jordan Rift Valley. Ja sitten tulee se seuraava alue, joka on Jordanin tämä hautavoijama laakso. We have the Jordan River, Siellä on Jordan joki, Sea of Galilee, Genesaretin järvi again the Jordan, ja jälleen Jordan joki, flowing into the Dead Sea. joka virtaa kuolleeseen mereen. And then we have the Transjordan Ja Mountains. sitten on Transjordanien vuoret. By the way, here there was also a very important road in ancient times. Entisinne aikoina tuolla Transjordanin vuorilla oli myös hyvin tärkeä kansainvälinen reitti. It was called the King's Highway. Sitä kutsuttiin kuninkaiden valtatieksi. Okay. Now, another thing that is not mentioned in the slide, but we can see here, is this area going south, all this area here. Ja tämä alue eteläpuolella, There is an important city here. siellä on tärkeä kaupunki. Today, the fifth biggest city in Israel. Israelin 5. suurin kaupunki tänä päivänä. Anybody knows the name of Tiedättekö, this mikä sen city? kaupungin nimi on? It is pardon? Beersheba, yes. Beersheba. And it is the capital of a desert area, which in the Bible is referred to as, how is this desert area referred to in the Bible? Negev. Se on pääkaupunki Negevin alueelle. And Negev means Ja mitä Negev tarkoittaa? dry. Kuiva. Dry area. So Beersheba is the capital of the Negev. It's already in a dry area. Beersheba on siis Negevin pääkaupunki ja se on jo kuivaa autiomaan aluetta. You can see that traveling from east to west is not always very easy. Matkustaminen idästä länteen ei ole aina niin helppoa. Let's say you want to go from Tel Aviv to the Dead Sea, look what you have to do. Jos haluaa mennä Tel Avivista Kuolleelle merelle, niin tällaista maastoa pitää kulkea. You climb all the way up to Jerusalem and then drop down into the lowest place on earth. Pitää kiivetä sinne korkealle Jerusalemin vuorille ja sitten sieltä taas on jyrkkä pudotus Kuolleen meren laaksoon. So let's go quickly through different landscapes in the land that Abraham is going to enter. Ja katsotaan nopeasti erilaisia maisemia, mitä siellä Kananimaassa oli, jonne nyt Abraham oli matkalla.
Since you know most of them, we'll just repeat some of the things that you have seen already in the land of Israel. Te olette jo nähneet tällaisia maisemia Israelissa. So we have here the Judean desert. Juudean autiomaa. Judean desert is just outside Jerusalem, here. Juudean autiomaa sijaitsee Jerusalemin lähellä Jerusalemia. And it goes east of Jerusalem and east of Nablus. This is already a desert. Se on Jerusalemin ja Nabluksen itäpuolella. Se on jo autiomaata. This is the desert where John the Baptist was. Ja siellä actually. Johannes Kastaja vaikutti. Now, from here there is a mountain that is all made of salt, and that's near the Dead Sea, Mount Sodom. Kuollutta merta sijaitsee Sodoman vuori, suolavuori. This big Negev area is made of so many different types of landscapes, although it's a desert. Ja tällä valtavalla Negevin autiomaan alueella on monenlaisia erilaisia maisematyyppejä. And I really urge those of you who've been to Israel and have been always in Jerusalem, in the Galilee, in the Dead Sea, and have never been to the Negev, try the Negev as well. It's fascinating. Mä haluan rohkaista teitä, jotka olette olleet jo Israelissa ja Jerusalemissa ja Galileassa, niin todella rohkaisen, käykää myös siellä Negevissä, siellä on upeita maisemia. And of course there is the Dead Sea where you cannot drown. Kuollut meri, jossa voi vaan kellua. Minus 400 meters below Mediterranean sea level. 400 metriä merenpinnan alapuolella. And one Mount Hermon, which is more than 2,000 meters high, at some point 2,800 meters high with snow. Hermonin vuori, joka on jopa 2,800 metriä korkea. And then the beautiful coastal plain with nice sand. Kaunis rannikkotasanko, kauniit rannat. The evergreen Mount Carmel. Ja aina vihreä Karmelin vuori. By the way, Carmel probably means fresh and green. Karmel todennäköisesti merkitsee tuoretta ja vihreää. Yes. Galilee also looks so European. Näyttää eurooppalaiselta maisemalta. The Valley of Jezreel, which is so fertile, which is the wheat basket. Viljava Israelin tasanko, maan viljakori. Sea of Galilee that I'm sure you know very well in your travel in Järvi, Israel. Galilean alue, teille kaikille tuttu. Mount Tabor. Taaborin vuori. And again the desert, yes. Ja jälleen autiomaa. So the ibex is really urging you to come and visit. Siellä vuorikaurit toivottaa tervetulleeksi. Ibex is mentioned in the Bible is one of the animals, some of the animals that are mentioned in the Bible as well. Tämä ibex-kauris on yksi niistä eläimistä, jotka Raamattu mainitsee. So we have such a varied country in such a small area. Eli hyvin pieni alue ja kuitenkin hyvin vaihteleva maisema. And different plants come from different areas and settle in the land. Ja erilaisia kasveja on tullut sinne alueelle sitten ja sinne asettunut. The green area or the green color that you see are all different plants that represent the Mediterranean type of growth, like you find in Greece and Italy, Turkey. Vihreä alue on sellaista kasvillisuutta, jota löytyy Välimeren alueelta, Kreikasta ja Turkista. The yellow color is already what you will find in the Sahara. Mutta sitten tuolla keltaisella alueella kasvaa samanlaisia kasveja kuin esimerkiksi Saharassa. Because this is part of the deserts, the big deserts. Se on samanlaista aluetta kuin nuo suuret autiomaat etelämpänä. But you can also see this violet rose color that is where the Dead Sea is. Ja sitten tuolla Kuolleemeren laaksossa näkyy myös violettia väriä. And here we have an infiltration from African plants actually. Ja sieltä löytyy Afrikasta samoja kasveja kuin Afrikasta. And if you go there to that area, you can feel that you're in Africa. Ja siellä on samanlaisia maisemia kuin Afrikassa. Now, this beige color reminds us that we're not far from Iran. Ja ruskea väri muistuttaa sitä, että Irankaan ei ole kaukana. Because even those plants come and visit and are staying here in the land of Israel. Koska saamme kasveja myös sieltä ja ne viihtyvät myös meillä. Now, all those plants are also mentioned in the Bible. Kaikkia näitä eri kasveja mainitaan Raamatussa. All right, so let's continue with the Abraham, and we can see here the main international roads of his time. Jatketaan matkaa Abrahamin kanssa. Näissä kartoissa näkyvät sen ajan kansainväliset reitit. As we're looking at those big roads, we can see that there are in the middle some roads that are not on the international path at all. And which towns are they? Mutta sitten on myös pienempiä reittejä, jotka eivät ole näillä kansainvälisillä reiteillä niiden varrella. Ja siellä on merkittäviä paikkoja.
So you can see very close by, we have some cities not on an international road. On olemassa myös kaupunkia, jotka eivät ole näiden kansainvälisten reittien varrella. Shechem, Sikkem, Jerusalem, Jerusalem, Hebron. They're all, you all know those names. You've been to those places, but they are not on an international road. Ne ovat teille kaikille tuttuja paikkoja, mutta ne eivät sijainneet missään niiden kansainvälisten valtaväylien varrella. So let's just hear. I just want to show you that those names are here today and everybody knows those. Haluan näyttää teille myös, että nämä nimet ovat edelleen olemassa ja ne ovat kaikille tuttuja. But how many people know that there used to be a very, very important road on an international road that today is just a ruin? Siihen aikaan oli myös hyvin tärkeä kansainvälinen reitti, joka tällä hetkellä on hyvin siis hävinnyt, siitä on vaan rauniot jäljellä. It's a tell, a mound, a historical mound with many, many layers. Ja tuo reitin varrella on tämä kaupunki, josta on olemassa enää vain rauniokaupunki ja monta kerrosta on sieltä kaivettu esiin. Anybody recognizes this very important city on the international road? Muistatteko tämän kaupungin, joka oli hyvin tärkeä kaupunki kansainvälisen reitin varrella? This is Megiddo. Tämä on Megiddo. Armageddon. Harmageddon. So, it's a place which is mentioned, was very important, but it no longer exists except for a site, archaeological site. Se on mainittu Raamatussa, se oli hyvin tärkeä Raamatun aikaan, mutta tällä hetkellä se on vain arkeologinen kaivaus. So, let us now try to understand how Abraham comes to the land. Yritetään nyt vähän kulkea Abrahamin jalanjäljissä ja ymmärtää, miten hän tuli maahan. And we assume now we are going to go micro, not macro, but micro. Nyt mennään sellaista mikroreittiä. We assume that he crossed the Jordan River. Oletetaan, että oletus on, että hän ylitti Jordan joen. And started going up the mountains. Alkoi nousta ylös vuorille. And his first place was Shechem. Ja ensimmäiseksi hän tulee Siikkemiin. So here he is, and he goes. Let me see Shechem exactly. Okay. Eli hän tulee täältä laaksosta ylös Siikkemiin. I try to envision that also with the students of the Home for Bible Translators. Sitten Raamattukodin opiskelijoiden kanssa me käymme näitä reittejä ja yritämme kuvitella sitä hänen matkaansa. We're looking down into the Jordan Valley. Tässä ollaan retkellä, katselemme Jordanin laaksoon. And reading, of course, the passage of Abraham coming to the land. Ja siellä luimme Raamatusta sen kohdan, kuinka Abraham tulee Kanaanin maahan. It's mentioned in very few verses, actually. Se mainitaan joissakin jakeissa Raamatussa. But it does tell us that Abraham comes to Shechem and to a certain place which is called Elon Moreh. Ja sitten Raamattu kertoo meille, että hän tulee siellä Kanaanin maassa sellaiseen paikkaan, jonka nimi oli Elon Moreh. So let us understand a little bit what is this Shechem. Mikä on tämä paikka, tämä Siikkem? It is a town on the mountains of Samaria. Kaupunki sijaitsee Samarian vuoristossa. It is a very fertile area. Se on hyvin viljavaa aluetta. With many fields. Siellä on paljon peltoja. And two mountains on each of the sides of that city, little town. Kaupungin kummallakin puolella on vuoret. Mount Gerizim and Mount Ebal. Gerizimin vuori ja Ebalin vuori. So let's see a little bit what happens. Abraham comes to Shechem, but he comes to a place called Elon Moreh. Abraham tulee sinne Siikkemiin, mutta hän tulee sellaiseen paikkaan, jonka nimi oli Elon Moreh. We can see that the place, how fertile the place is. Ja näemme, miten viljavaa siellä oli. Yes, but the name Elon Moreh is quite an interesting name, and we want to find out what it really means. Ja haluamme vähän selvittää nyt, mitä tuon paikan nimi merkitsee, mihin hän tuli. And a name always tells us something about the people who live in a place. Nimi kertoo aina jotakin siitä, minkälaisia ihmisiä siinä paikassa asui. We see here two trees that are not far from Elon Moreh. Tässä on kaksi puuta, jotka kasvavat aika lähellä sitä paikkaa siellä Elon Morehssa.
One is a terebinth and the other one is an oak. Toinen näistä puista on terebintti, toinen on tammi. You don't really see the difference between them, do you? It's a little hard to see from here the difference between them. Kaukaa katsoen on hyvin vaikea erottaa, kumpi on kumpi. Because if they grow, they really look quite alike, and if you just let them, they can be very, very big and impressive. Jos ne saavat rauhassa kasvaa, ne kasvavat hyvin suuriksi, niistä tulee hyvin vaikuttavia puita. But those trees have an interesting name in Hebrew. Mutta hebrean kielessä noilla puilla on hyvin mielenkiintoinen nimi. Terebinth in Hebrew is elon, Terebintin nimi hebreaksi on elon and an oak in Hebrew is alon. ja tammi on alon. Take away the on, which is a very typical ending in the Hebrew language. Jos jätetään se on-pääte pois, mikä on hyvin tavallinen hebrean kielessä, You have here two actually letters with a vowel, which reminds you of what? When we say L, what does it remind ja you of? sitten jäljellä ja el, mitä siitä tulee mieleen? What does it mean? God. God. But the word El does not mean the one God that we are talking about. Tämä el-sana ei tarkoita sitä Jumalaa, Raamatun Jumalaa, josta me puhumme, It can be any God. vaan se voi merkitä mitä tahansa Jumalaa. Now, since Abram is coming to a place where there are Canaanites, they don't believe in the one God, Elohim. Abraham tuli sinne maahan, missä ei uskottu yhteen Jumalaan, Elohim-Jumalaan. One of their gods is called El. Yksi tuon Kanaanimaan jumalista oli El. There are other gods. Maybe you know another name of a god. Heillä oli muitakin jumalia, varmaan muistatte joitakin nimiä. Is the name Baal familiar? Esimerkiksi Baal. Another god. He is responsible for rain. Ja Baal-jumalan uskottiin antavan sade. So, actually, Abraham is coming to a very place of idolatry. Eli Abraham tulee semmoisen paikkaan, missä palvottiin epäjumalia. So this is already the first thing that strikes us, that Abraham leaves his country, leaves his kindred, leaves his family, everything that God tells him. And where does he come to? He probably expects to find a place where he can now have a land for his children. Abraham jätti sukunsa ja maansa ja kaiken, minkä hän tunsi ennestään. Sitten tuli tällaiseen paikkaan. Hän ajatteli, että tänne paikkaan nyt sitten perustan perheen ja tänne minun perheeni jää. Have people who believe in one God. Ja ajatteli, että hän tulee sinne semmoisten kansan pariin, jotka uskovat yhteen Jumalaan. And what is he confronted with? Mutta mikä häntä on vastassa siellä? People that believe and worship trees. Hän tulee sinne ja siellä on kansa, joka palvoo puita. The tree that you see right here is a worship tree. This is why I could take a photo of it. Ja tämä puu, jonka tässä näette, on sellainen puu, jota on palvottu. Till this very day, we have ancient trees that are worshipped, and therefore we can still find them in Israel. Tähän päivään asti Israelissa kasvataan se puita, joita pidetään pyhinä, ja sen takia ne ovat edelleen pystyssä, niitä ei ole kaadettu. So this is a tree, a terebinth. The photo I took on Mount Gerizim, which is just above Elon Moreh. Tämän kuvan otin, tämä on terebintti, jonka otin sieltä Gerizzimin vuoren juurelta. Yes. So, again, you can see those trees are really very impressive if you let them go, if you let them grow. Ne on hyvin vaikuttavia puita. But just for those who are interested in botany, I do want to show you the difference between an oak and a terebinth. So here you can see the right-hand side is the oak. Oikealla on tammi, Alon. tammipuu alon. And the left side is the elon, the terebinth. Vasemmalla elon, eli terebintti. Now, the other name of this town is Moreh. Ja tämän kaupungin toinen nimi on Moreh. And Moreh means first rain. Moreh tarkoittaa ensimmäistä sadetta. Now, in the Bible, we continuously pray to God to give us our first rain and our latter rain. Raamatussa jatkuvasti rukoillaan, että Jumala antaisi meille kevätsateet ja syyssateet. But the people who lived there had Baal, who is going to give them the rain, the Mutta first tuohon rain. aikaan siellä asui ihmisiä, jotka ajattelivat, että Baal on se, joka antaa sateet. So both the name Elon and Moreh actually tell us that the people that live in this area worship gods. Eli molemmat tuon paikan nimet, eli Elon ja Moreh, kertoo siitä, että siellä oli tällaisen epäjumalan palvova kansa. They worship El and they worship Baal. Siellä palvottiin Eliä ja Baalia.
By the way, the figure that you say right here is Baal. Ja tässä kuvassa näkyy Baal-jumalan kuva. This is what he looks like. Tältä hän näytti. Now, even Gerizim is a name that talks about idolatry. Ja Gerizim-vuoren nimikin puhuu epäjumalan palveluksesta. Because Gerizim means to cut. Se merkitsee leikkaamista. And probably it is the place from where statues were made. Ja ehkä se tarkoittaa sitä, että siellä tehtiin näitä Jumalan kuvia. And Eval means to be Baal, Eval, Baal is the place of the clouds of Baal. Ja Ebal tarkoittaa taas, että siellä, se nimi tarkoittaa Baalin pilvet. I hope that now you all actually are with me with the idea to which kind of environment Abraham comes. Ja nyt tästä johdannosta ymmärrätte, minkälaiseen maahan Abraham tulee. Is he going to withstand all that? Is he going to be continuing with this faith of a one God when he has this kind of environment around him? Pystyykö hän pitämään kiinni uskostaan yhteen Jumalaan, kun hän tulee tällaiseen ympäristöön? So we know that from Elon Moreh he went down towards the hills of Bethel and pitched his tent with Bethuel on the west and Ai on the east, which means he is near Bethel, but he's not really in Bethel, a little bit to the east. Ja sitten me luemme Raamatusta, että hän lähti sitten sieltä etelään paikkaan, joka sitten myöhemmin saa nimen Bethel. Se on siellä etelämpänä vähän itäänpäin. So there is actually a road that joins Shechem with Bethel. Siikemistä Beetheliin kulkee tie. All the way to Jerusalem. Ja se menee aina Jerusalemiin asti. And you can see that in the slide in the black line. Se näkyy tuossa kuvassa mustana viivana. This is a very fertile road where the watershed is going to the east and to the west. Se on hyvin viljavaa aluetta. Siellä on myös vedenjaka ja vedet jakautuvat itä- ja länteen. That will be a local road. It's not international. Se oli paikallinen tie, ei kansainvälinen tie. But it will be the most convenient road to go when you want to go south. Mutta se oli kaikkein paras reitti sitten ihmisille kulkea pohjoisesta etelään. Already from the shape of the meanders, you see that there are lots of hills and valleys that you have to cross. Ja se kiemurtelee tuolla tavalla, koska siellä oli paljon laaksoja ja kukkuloita, joita piti ylittää. But Abraham, is he taking this road? Mutta kulkiko Abraham tätä tietä pitkin? Well, actually, the pink. This is the color. Itse This is asiassa the hän road. kulki vaaleanpunaista tietä pitkin. So from that passage that he's east of Bethel, we can actually understand that he's not taking the main road. Even that local road, he cannot take the local road. Koska Raamattu sanoo, että hän kulki itäpuolitse. Se kertoo meille sen, että hän ei kulkenut sitä paikallista tietä pitkin. It means that he's not going in those fertile hills and mountains. Hän ei kulkenut niitä viljavia kukkuloita pitkin. So on the east, it's already a different landscape. Koska siellä itäpuolella on jo toisenlaiset maisemat. You can see that this is already some kind of a desert here, Siellä on actually. jo autiomaata. And this is the road that he takes. Ja tätä reittiä pitkin hän lähti kulkemaan. This photo was taken about a month ago. Tämän kuvan otin noin kuukausi sitten. This is still an area where nomads live. Tämä on edelleen alue, jossa paimentolaiset asuvat, paimenet. So you can see some goats Siellä näkyy vuohia and some dwellings of Bedouins, ja beduinien asumuksia. not like Shechem. Se ei ole ollenkaan niin kuin Siikem. So why doesn't he take the main road? Miksi hän ei kulje sitä parempaa päätietä pitkin? Let us try to see. Yritetään ymmärtää miksi. Will I be able now to see that, to show? Oh, I need your help. Press from there. I did, I pressed. All the way down. I did, here. I did. Best thing you come here, Marit. I pressed here. Sitä ei näy siinä. Doesn't go. Oh, There. now it does. Now it does. Here. Very good. Mutta se ei silti lähde. Press here. I told you. Okay.
So this was taken also about a month ago. Can Abram go on the main road? Tämä selittää, miksi Abraham ei mennyt pääteitä pitkin. Well, you can see Abraham did not have that confidence of that young shepherd. Abrahamilla ei ollut yhtä vahva itseluottamus kuin tuolla nuorella paimenella. To stop all traffic and just go with his sheep. Kaiken liikenteen niin, että lampaat pääsi yli. So he prefers to go on another road. Siksi hän in kulki the desert. mieluummin sieltä autiomaan puolelta, The less comfortable one. joka ei ollut yhtä mukava kulkea. Okay, now he comes to a place which is near Beit El. We said here is Beit El. Sitten hän tulee lähelle Beetteliä. And again, Beit El is also a place of worship, just like Elon Moreh, it is a place of worship. Se oli niin kuin Elon Moreh, se oli myös tällainen epäjumalan palveluspaikka. When I came with the students, we saw, this sign here is talking about an ancient tree that you hold it with all kind of sticks. Siellä opiskelijoiden kanssa, kun retkeltiin, nähtiin siellä tällainen vanha puu, jota kaikenlaisin kepein ja tuin pidettiin pystyssä. This is a type of oak. Tämä on tammi. And it is also some hundreds of years old, holy oak. Se on pyhä tammi, muutaman 100 vuotta vanha. But we know that in Beit El there was another worship tree. Ja me tiedämme, että siellä palvottiin myös toista puuta. Because the name of Beit El, before Jacob called it Beit El, was Luz. Sillä tämän paikan nimi, ennen kuin Jaakob antoi tälle paikalle nimen Beettel, se nimi oli Luz. And Luz means almond. Luz merkitsee mantelia. So the almond tree was probably also worshipped. Ja todennäköisesti kansa palvoi myös mantelipuuta. And in the Bible it is mentioned a few times. Raamatussa tuo puu mainitaan muutamia kertoja. It's the tree of diligence. Sitä pidetään ahkeruuden vertauskuvana. And in fact, also in the Bible itself, we are told that the 7-armed candelabra should be built with decorations of almonds. Ja Raamattu kertoo, että kun menoran rakentamisohjeet annettiin, siihen käskettiin käyttää mantelia mallina. I'm cutting a long story short, actually to say that it is God's diligence. Almond means diligence. Ja manteli merkitsee valppautta ja ahkeruutta. Se puhuu siitä, minkälainen Jumala on. God is watching over his people. Jumala vartioi kansansa. So the decoration of the menorah with the almond has this significance. Eli tämä on se syy, miksi menorassa on näitä mantelikuvioita ja se manteli on ollut sen mallina. There is no worship of trees, but you can see how the Bible also looks and regards that tree. Puuta ei palvota tietenkään, mutta se kertoo vaan sen, miten Raamatussa tuo puuta, mitä siitä ajatellaan. Now, I want also to say something else about Beit El. Haluan sanoa Beettelistä myös jotakin muuta. Beit El is very high on those mountains Beettel that we saw sijaitsee before. hyvin korkealla noilla vuorilla, joita nähtiin. It is about 900 meters. Se on noin 900 metrin korkeudessa. So on 2 occasions we actually see how the height of Beit El plays a role. Ja kahdessa kohtaa Raamatussa nähdään, mitä merkitystä sillä korkeudella on. One is when Abraham, after he went to Egypt, after the famine, he returns back and he is a very rich man. Kun Abraham on käytyään Egyptissä nälänhädän aikana, hän palaa Kanaanin maahan, hän on hyvin rikas mies. His nephew is also a rich man, Ja Lot. hänen veljenpoikansa Lot on rikas.
And tragically, Abraham sees that there is no other possibility but to separate from his nephew. Ja valitettavasti sitten Abraham näkee sen, että ei ole muuta vaihtoehtoa, kun näiden kahden on lähdettävä eri teitä. We can assume that it was a very difficult thing for him to do. Ja voidaan olettaa, että se ero oli hänelle hyvin vaikea. All he has was Sarah and the nephew and no son. Hänellä oli vain Saara, vaimonsa Saara ja tämä veljenpoika Lot, eikä omaa lasta. But for the sake of peace, he says to Lot, and this is in the area of Bethel, choose the area, look all this land over and choose where you would like to go. Mutta rauhan tähden hän sanoi Lotille tällä alueella, että valitse sinä, minne sinä haluat mennä. And we can see here that Lot decided to take the Jordan Valley area, Ja Raamattu kertoo, että Lot päätti lähteä sinne Jordanin laakson alueelle, which is green and fertile. joka oli silloin vihreää ja hedelmällistä. But then again, also when Jacob is in Bethel, and God promises him that the land will be to his descendant, Mutta sitten kun Jaakob tuli sinne Beetteliin, se oli myös sillä paikalla Jumala lupasi Jaakobille, että hänen jälkelänsä saavat tämän maan. and it says in Genesis 28:13-14, the land upon which you lie, I will give to you and your two descendants, and you shall spread to the west and to the east and to the north and to the south. Ja ensimmäisessä Mooseksen kirjassa kerrotaan, kun Jaakob tulee sinne, Jumala lupaa hänelle, että tämän maan anna sinulle, sinun jälkeläisille, he leviävät siellä etelään ja pohjoiseen ja itä- ja länteen. Again, this is in Bethel, Ja tämä tapahtui Beettelissä. a place where you can really observe all the land of Israel. Se on paikka, josta näkee koko Israelin maan. Now, from here, Abraham continues to Hebron. Täältä Abraham jatkaa Hebroniin. But again, it just doesn't say Hebron. There is a certain place, and what is the name of that place? Ja mikä oli tuon paikan nimi, mihin hän meni siellä? Elonei Mamre. Hän meni Mamren tammistoon, Elonei Mamre. So Mamre is a name of a person, Mamre on ihmisen nimi, and Alonei is the plural of terebinth. ja Alonei on terepinttipuun monikkomuoto. Again, this tree is kept till this very day, as you can see. Ja tähän päivään asti tämä puu on olemassa siellä, se on tuettuna. And it was a holy place 2,000 years ago, and this is a ruin of a temple. Tuhansia vuosia sitten se oli pyhä paikka, tässä on temppelin rauniot. Again, a place of worship, of idolatry. Siellä palvottiin epäjumalia. But there is one good thing that does happen to Abraham during this period, Mutta Abrahamille tapahtui yksi hyvä paikka tällä alueella. when he is all in this. Yeah, I'm looking here. I'm looking and trying. And that is that he is coming back after he took his nephew from a war, and he comes and he is met by a king. Hän tulee sodista, kun hän kävi pelastamassa Lootin, hän oli sotimassa näitä kuninkaita vastaan. Sitten hän tulee tänne vuoristoon ja kohtaa sillä kuninkaan. And the king is called the king of Salem, Ja kuninkaan nimi on Saalemin kuningas. which means what? Ja mitä se merkitsee? Peace. Rauhaa. And with that king, Melchizedek, who actually welcomes him with bread and wine, Ja Melkisedek, tuo kuningas, toivottaa hänet tervetulleeksi, tarjoaa hänelle leipää ja viiniä. Abraham actually realizes there is another person who believes in one God. Ja Abraham näki siitä, että oli joku toinenkin, joka uskoi yhteen Jumalaan. So this is of course going to be Jerusalem. Eli tuo paikka oli se, josta tuli Jerusalem. This is already a kind of hint of what Jerusalem should be. Se jo viittaa siihen asemaan, joka Jerusalemilla tulisi olemaan. A place of peace and a place of worship to the one God. Rauhan kaupunki, paikka, jossa palvotaan yhtä Jumalaa. But he goes back to Hebron. Mutta Abraham palaa sitten Hebroniin. There are many stories that pertain to what happens in Ja Hebron. Raamattu kertoo monia tapauksia, mitä siellä Hebronissa tapahtui. And the reason is that here he could go with the sheep. Ja tänne hän saattoi kulkea lampaineen. All this area from Hebron to Beersheba, this is an area which is wonderful for grazing. Koko tämä alue Hebronista Beershebaan on hyvää laidunmaata. And even till this very day, we don't see a lot of agriculture. This is north of Hebron.
Ja tähän päivään asti siellä ei kovinkaan paljon viljellä maata. Tässä on kuvia pohjoisesta Hebronin pohjoispuolelta. So all the photos I'm just skimming through are just north of Hebron, where he couldn't go and graze. Ja tässä on Hebronin pohjoispuolta. South of Hebron, this is already his grazing area. So this is why so much is actually mentioned about the Hebron area. Mutta eteläpuolella sitten Raamattu kertoo paljon, mitä siellä tapahtui. Siellä on hyvää laidunmaata. Now, it doesn't mean that he is at one place, but he can stay in Hebron, but he's moving all along there. Hän oli, niin kuin, Hebron oli hänen semmoinen tukikohtansa, mutta sieltä hän liikkui eri puolille. Let's take our car and just dash through those low mountains of south of Hebron. Ja sitten painetaan kaasua ja mennään sitten seuraavaan kaupunkiin, katsellaan maisemia. Till this very day, you don't see a lot of agriculture. You see shepherds there. Tänäkään päivänä siellä ei näy maanviljelystä, vaan siellä on enemmänkin paimenia. It hasn't changed. Paikat ja maisemat eivät ole muuttuneet Abrahamin päivistä. Is it there? And of course, we also learned that in Hebron he lives in a tent. Hebronissa myös Abraham asui teltassa. And in this tent, Ja tässä teltassa, this is the tent where he can receive friends, and he loves to receive people in ja the Abraham tent. oli hyvin vieraanvarainen, hän mielellä otti vieraita vastaan. Our students also had an opportunity to be in a tent. Meidän opiskelijat myös pääsivät sinne telttaan. But here you can see what a tent really looks like. Tässä näette, miltä se teltta todella näytti. Half of it is for hospitality, Toisella puolella otettiin vieraat vastaan. and half of it is where the women and the children are preparing the food for the guests. Ja toisella puolella naiset ja lapset valmistavat vieraille ruokaa. This is the place where Sarah was laughing in the tent. Ja tämä on se paikka, mistä kerrotaan, että Saara nauroi siellä teltassa. When she heard that the angels told Abraham that he is going to have a son. Kun hän kuuli, kun enkelit kertoivat Abrahamille, että he saisivat lapsen, pojan. After all that they went through, she couldn't believe that she will have a son. Kaiken koetun jälkeen Saara ei jaksanut uskoa, että hän voisi saada pojan. But Abraham did. Mutta Abraham uskoi. But he has to move from Hebron. Mutta Abrahamin piti lähteä eteenpäin Hebronista. By the way, this is hospitality of Bedouins. They are actually, does anybody recognize a person here in this photo? Tässä on beduini. Tunnistatteko tämän miehen, joka tässä istuu? Who is there? Yes, you know the guy? Moshe Dayan. Moshe yes. Dayan. Yes. You know, the Bedouins are very hospitable. Beduinit ovat hyvin vieraanvaraisia. And they say that this is a tradition from Abraham. He sanovat, että he ovat oppineet sen Abrahamilta. Because of course, the other son of Abraham was Ishmael. Koska Abrahamin toinen poika oli Ismael. So, Abraham is moving now to Beersheba. Abraham siirtyi Beershebaan. And this area also has a lot of challenges in it. Ja tämäkin alue on aika vaikea asuinpaikka. We see here in the slide two red lines that point out the amount and rainfall per year. Ja tuossa kuvassa näkyy, kuinka paljon sadetta tuolla alueella saadaan vuosittain. You can see the number 200. Ja siinä näkyy luku 200. Below that, you can see 100. Sen alapuolella 100. And Beersheba is just lying on that line there, Ja Beersheba on juuri sillä rajalla, below the 200. siellä sen 200 alapuolella. What does it mean? Ja mitä se tarkoittaa? It means that one year there could be 200 and one year there could be less than 200. Tarkoittaa, että jonain vuonna voi saada 200 milliä, mutta jonain vuonna sitten vähemmän. This is the average rainfall in a year what we have here. But that's not what Keskimääräinen happens each sademäärä year. vuodessa, mutta ei välttämättä joka vuosi saada niin paljon. So this area one year looks like this, Jonain vuotena voi näyttää tältä, or like this, tai tältä, and even like tai this. tältä. And another year, very dry. Ja sitten Or jonain in the toisena vuotena summertime, on mostly hyvin in the kuivaa. summertime, because only in winter there is rain. Vain talvella sataa. And here we can see the same place in the summer, Sama paikka kesällä. or in a very dry year. This is the same area. Sama alue, hyvin kuivaa. And this is the town of Beersheba. Tämä on Beersheban kaupunki, Yeah, a town in the desert. kaupunki autiomaassa. But this is the place where actually Abraham is going to do one of the most important things in his life, in his
when coming to the land. Ja tämä on kuitenkin se paikka, jossa Abraham tekee sitten tärkeimpiä asioita reitillään, kun hän tulee sen luvattuun maahan. But let us now go to his son just for a while, because he's also staying in this area. Mutta mietitään hetki hänen poikaansa Iisakia. And what we read is that Isaac is the only person that did not go to Egypt or go anywhere and never left the land of Canaan. Raamattu kertoo meille, että Iisak ei koskaan mennyt Egyptiin nälänhädänkään aikana. Hän jäi sinne Kanaanin maahan. Even at the time of famine. Silloinkin, kun maassa oli nälänhätä. And God had blessed him in this area. Ja Jumala oli siunannut häntä tällä alueella. And he got 100-fold, 100 times more than he sowed. Hän sai siellä 100-kertaisen sadon, 100 kertaa enemmän kuin mitä hän kylvi. So God blessed him. Eli Jumala siunasi häntä. But you really have to be a man of faith to stay at a place like that during a time of famine. Mutta tarvitaan todella uskoa, että jaksaa pysyä tämmöisessä paikassa silloin, kun on nälänhätä. So you can see that actually Isaac followed the footsteps of Abraham. Eli Iisak seurasi Abrahamin jalanjäljissä. But what does Abraham do in Beersheba? Mitä Abraham teki Beershebassa? He's doing a few proactive things now. Hän teki jotakin, hän tarttui ikään kuin toimeen ja teki jotakin jo aika tämmöistä konkreettista. He's digging a well. Hän kaivoi kaivon. And he wants to make sure that it's going to be his well. Ja halusi varmistua siitä, että se kaivo pysyy hänen omistuksessaan. And he makes a treaty with the king of the area. Hän teki sopimuksen sen alueen kuninkaan kanssa, This will be his well. että tämä kaivo pysyisi aina hänellä. And they take an oath there. Ja kuningas ja Abraham vannovat siellä keskinäisen valan. And Abraham sacrifices 7 sheep there. Ja Abraham uhrasi siellä 7 lammasta. And then how does he call the place where he digs a well and sacrifices 7 sheep and makes an oath? What is the name of that Ja place? minkä nimen hän antaa sille paikalle, missä hän uhrasi nämä 7 lammasta ja vannoi valan? The name is Be'er Sheva. Ja sen paikan nimi on Beersheva. Be'er means well, Beer merkitsee kaivoa. and Sheva means 7 Ja and Sheva oath. tarkoittaa sekä numeroa 7 että valaa. And he does something else in this place. Ja sitten hän tekee vielä jotain muutakin tässä paikassa. He plants a tree. Hän istuttaa puun. But since he knows botany very well, he doesn't plant not a lawn, not a lawn, not an oak, and not a terebinth. Mutta hän ei istuta sinne tammia eikä terepinttiä, ei elonia eikä alonia, He's in the desert now. vaan hän on nyt siellä autiomaassa. So he's planting a tamarisk. Ja hän istuttaa sinne tamariskipuun. And a tamarisk is a tree that fits fantastically in the desert. Ja tamariski todella menestyy siellä autiomaassa. It can drink salty water. Se pystyy hyödyntämään suolaista vettä. The salt that the plant secretes stays on the tree itself as crystals. Ja se suola, jota tuo kasvi imee itse, se kristallisoituu sen puun lehtiin. So the tree has a cooling effect actually, like an air conditioner. Eli tästä puusta tulee vähän niin kuin tällainen ilmastointilaite, jos siellä sen alla on viileä. So this is a tree that he can really tell the people, come here and sit under this tree. Ja tämän puun alle Abraham voi todella kutsua ihmiset, tervetuloa, tulkaa tänne tämän puun alle istumaan. It is the tree of hospitality. Se on vieraanvaraisuuden vertauskuva. In fact, in Hebrew, the word tamarisk is eshel. Ja hebrean kielellä tämän puun nimi on Eshel. And it is an acronym Ja se on akronyymi. that stands for E is achila, which means to eat. Ja siinä nimessä tuo kirja on A, achila, siitä tulee sana achila, syödä. Sh means shtia, to drink. Siinä on ääni, josta tulee shtia, juoda. La is lina, which means to sleep. Ja sitten se viimeinen kirja, siitä tulee sana lina, eli nukkua. Whoever comes to Abraham can eat, can drink, can sleep. Welcome, hospitality. Tervetuloa Abrahamin luokse. Hän tarjoaa ruokaa ja siellä voi syödä ja juoda ja nukkua. But of course, this tree also is symbolic of something else. Mutta tämä puu on myös toisenlainen vertauskuva. That he, this nomad who's moving from one place to the other, is actually here to stay. Se kertoo siitä, että tämä paimentolainen, joka tähän asti oli kulkenut paikasta toiseen, on nyt tullut tähän paikkaan jäädäkseen. Or else he wouldn't plant a tree. Ei hän muuten olisi istuttanut puuta.
Tree is only planted by someone who means to be in a certain place. Puita istuttaa vain joku, joka aikoo jäädä paikoilleen. So this also shows the belief of Abraham that his descendants are going to be in this land. Ja tämä kertoo siitä, että Abraham todella nyt uskoo, että tänne maahan hän ja hänen jälkelänsä jäävät. It says here we are visiting a beautiful oasis with some ancient tamarisks. Keidas, jossa oli vanhoja tamariskipuita. Still, Abraham is going to go through some tests. He's going to almost sacrifice his son in Mount Moriah in Jerusalem, but of course, God, no, there is no child sacrifice. Mutta sitten Abraham saa kutsu Jumalalta, että hän pitäisi mennä sinne Morian vuorelle uhraamaan poikansa. And the last thing, which is really very dominant, is the fact that at long last he is buying a piece of land. Mutta lopultakin hän on löytänyt maan. This is of course Hebron here. Ja tässä ollaan taas, tämä on Hebron. And this is the tomb of Machpelah where Sarah will be buried and he will be buried and the forefathers and the mothers. Nykypäivän Hebreasta, Hebronista, se on Machpelan luola, johon Saara on, Abrahamin vaimo Saara on haudattu. This is a grand structure today. Ja tämä on tämän päivän Hebronia. So, we have seen now the way that Abraham took, the route of Abraham. Nyt olemme kulkeneet Abrahamin reitin. The route that Abraham took was not a main road. Hän ei kulkenut pääteitä pitkin. It was a difficult road. Hän kulki vaikeaa tietä, vaikeaa reittiä. With lots of tests all along to prove whether he is really faithful and he is staying with this idea that he had. Ja matkan varrella oli paljon koettelemuksia, joissa häntä koeteltiin, että pitääkö hän kiinni uskostaan, meneekö hän eteenpäin. To believe in one God. Että hän edelleen pitää kiinni uskosta yhteen Jumalaan. And to have this land for his descendants. Ja että hän uskoo, että hän on saava tämän maan ja hän ja hänen jälkeläisensä. So he is really the foundations for everything that came afterwards. Sen takia Abraham on se perustus, jonka varaan kaikki muu sitten tulee. Shechem became the place where Joshua brought all the 12 tribes and this is where they making the covenant with God. Siikkemistä tulee paikka, jonne Joosua tuo kansan ja siellä he tekevät liiton Jumalan kanssa. Bethel was a place where Jacob erected the pillar. Beettelistä tulee paikka, jonne Jaakob rakensi alttarinsa. Shiloh, which is on the way between Shechem and Bethel, is the location where the tabernacle was for many years the center of the Israelites. Shiloh oli paikka siellä Siikkemin ja Hebronin välissä, jossa liiton arkku oli monia satoja vuosia. Rachel's tomb in Bethlehem. Raakelin hauta Betlehemissä. Bethlehem is later again a story of shepherds who know that the Messiah is born. Ja siellä paimenille ilmoitettiin, että nyt Messias on syntynyt. It's not a chance that there are just those very simple shepherds who actually see this. Ei ole sattumaa, että nuo yksinkertaiset paimenet saivat tuon sanoman. This is Bethlehem today. Tässä on tämän päivän Betlehem. And this is Hebron today. Ja Hebron. And Jerusalem, that at that time was a small place. Tämä on entisaikojen Jerusalem. Surrounded by mountains all around. Ympärillä vuoret. Facing the desert. Vastassa autiomaa. In fact, the name Zion, which is Jerusalem, take the on away. Ja nimi Sion, joka myös merkitsee Jerusalem, jos siitä ottaa sen on-päätteen pois. Means that it is, Sia means desert. Sana Zia merkitsee autiomaata. So again, Jerusalem, a place that is lower than all the mountains, very close to the desert, becomes the capital. Ja Jerusalemista, joka oli alempana kuin muut, sieltä alempana kuin vuoret, siellä autiomaan laidalla, siitä tulee maan pääkaupunki. David makes it the capital of Israel. Daavid teki siitä Israelin pääkaupungin. Solomon builds the temple in Jerusalem. Salomo rakensi temppelin sinne. Second temple, the time of Jesus, Jerusalem was one of the most beautiful cities and very, very famous city. Jeesuksen aikana siellä sijaitsi tuo upea temppeli ja se oli hyvin kuuluisa kaupunki. And today, this is of course the capital of Israel. Ja nyt se on Israelin pääkaupunki. Okay. Thank you very much. Now it's time.